Tervetuloa Kansanlähetyksen messuun. Olen Mika Ebeling ja saan tänään toimittaa messun ja säästyksestä vastaa Daba Daba Gospel Group. Elämme vakavaa aikaa. Ehkä aika moni teistä tietää sen, että viime yönä Iran teki aika laajamittaisen iskun Israeliin, mutta Herra, joka Israelia varjelee, hän ei torku eikä nuku. Israelin ilmoitti, että 99% he saivat torjuttua tuosta iskusta ja että iranilaisten iskusta ei kukaan olisi loukkaantunut. Sitten liturginen tietoiskumme. Yksi ehtoolliseen liittyvä kysymys on se, miten viini jaetaan. Suurimman osan historiaa viini on juotu yhteisestä maljasta. Tämä korostaa kristittyjen yhteyttä Kristuksessa. Viime aikoina huoli bakteerien leviämisestä on johtanut laajasti yksittäiskippojen käyttämiseen, kuten mekin käytämme. Yksi kysymys on myös se, miten toimitaan siunattujen ehtoollisaineiden loppuessa kesken ehtoollisen jaon. Olen valinnut tavaksi, että pastori siunaa tarpeen mukaan käyttöön otettavat leivät ja viinin erikseen, myös silloin, kun näitä otetaan lisää. Näin myös ehtoollisessa käytettävät lisäleivät ja lisäviini erotetaan ja pyhitetään vastaavalla tavalla kuin aluksi käyttöön otettavat ehtoollisaineet. Yksi kysymys on myös se, miten kunnioittain toimitaan mahdollisesti ylijäävien siunattujen ehtoollisaineiden kanssa. Noudatan seuraavaa käytäntöä. Kohtuullisen määrän ylijääneitä ehtoollisaineita pastori voi nauttia mahdollisesti jonkun tai joidenkin muiden messun toimittamiseen tai muuten messuun osallistuneiden kanssa. Jos kaikkea ei näin kohtuudella saada käytetyksi, niin siunatut leivät ja siunattu viini säilytetään erillään siunaamattomista. Aloitamme laululla 199, Herra on minun paimeneni, Jumala siunatkoon yhteisen messumme. Minulta mitään ei puutu.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakkaat kristityt, sisaret ja veljet. Tätä pyhäpäivää sanotaan hyvän paimenen sunnuntaiksi. Jeesus on hyvä paimen, joka pitää huolen lampaistaan. Ylimpänä paimenena hän lähettää opetuslapsensa huolehtimaan Jumalan laumasta. Lauma ja lampaat kuuluvat siis Jeesukselle. Sen takia lampaita tulee hoitaa niin kuin niiden omistaja Jumala on itse käskenyt. Vapahtajamme Jeesus Kristus on kärsinyt ja kuollut puolestamme. Niin kuin hän sanoo, minä olen se hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Hän elää nyt ylösnouseena Herrana. Jumala on vuodattanut rakkautensa sydämiimme antamalla meille Pyhän Hengen. Kiitämme häntä siitä. Tuomme hänelle myös sen ahdistuksen, jota syyllisyys meille aiheuttaa. Jumala on luvannut armahtaa meitä. Kuulemme Jumalan pyhää lakia ja sitten tunnustamme syntimme. Ja Jumala puhui kaikki nämä sanat ja sanoi, minä olen Herra sinun Jumalasi. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausu. Muista pyhittää lepopäivä, kunnioita isäsi ja äitiäsi. Älä tapaa, älä tee huorin, älä varasta. Älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. Älä himoitse lähimmäisesi huonetta. Älä himoitse lähimmäisesi vaimoa. Äläkä hänen palvelijansa, palvelijatartaan, härkänsä, aasiansa. Äläkä mitään, mikä on lähimmäisesi omaa. Hiljennymme ensin hiljaisessa tunnustuksessa tunnustamaan omat syntimme ja sitten yhdessä synnin tunnustuksen 701 sanoin. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot sinun korvasi rukoustani, jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit. Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun on armo, sinä annat anteeksi, että me eläisimme sinun pelossasi. Sen tähden, Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pese minut puhtaaksi rikoksestani ja anna lankeemukseni anteeksi. Sinua vastaan olen rikkonut, olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhi minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minun puhdas sydän ja uudista minut. Anna vahva henki. Raamatun sana vakuuttaa, ettei mikään kadotustuomio kohtaa niitä, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Jeesuksen ristinkuoleman perusteella ja hänen antamallaan valtuutuksella, hänen palvelijanaan, minä julistan sinulle kaikki sinun syntisi anteeksi annetuiksi, Isän ja Pojan. Nousimme laulamaan kiitoslaulua Jätit kirkkauden maan 158.
kuinka kiittää tahdonkaan, sydämeni saavuit asumaan. Rukoilkaamme. Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus, me koetamme ottaa elämämme omiin käsiimme. Luotamme väärin herroihin ja väärin paimeniin ja petymme yhä uudelleen. Sinä olet oikea Herra ja oikea paimen. Johdata meitä tietäsi ja pidä meidät aina yhteydessäsi. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Psalmi 23, Daavidin virsi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viherjäisille niityille hän vie minut lepäämään. Virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Sulla hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni. Tämän sunnuntain Vanhan testamentin lukukappale on kirjoitettuna Miikan kirjan 7. luvussa ja nousemme sitä kuulemaan. Kaitse kansaasi sauvallasi, perintölaumaasi, joka erillänsä asuu metsässä keskellä Karmelia. Käykööt he laitumella Baasanissa ja Gileadissa, niin kuin ikiaikoina ennen. Niin kuin sinun lähtösi päivinä Egyptin maasta, minä annan hänen nähdä ihmeitä. Sen näkevät pakanakansat ja saavat häpeän kaikesta vääryydestä, väkevyydestänsä. He panevat käden suullensa, heidän korvansa menevät lumpeen. He nuolevat tomua kuin käärme, kuin maan mateliat. Vavisten he tulevat varustuksistansa, lähestyvät väristen Herraa, meidän Jumalamme. He pelkäävät sinua. Kuka on Jumala niin kuin sinä olet, joka annat pahat teot anteeksi
ja käyt ohitse perintösi jäännöksen rikosten. Ei hän pidä vihaa iäti, sillä hänellä on halu laupeuteen. Hän armahtaa meitä jälleen, polkee maahan meidän pahat tekomme. Kaikki heidän syntinsä sinä heität meren syvyyteen. Sinä osoitat Jaakobille uskollisuutta, Abrahamille armoa, niin kuin olet vannonut meidän isillemme muinaisista päivistä asti. Tämä on Jumalan sana. Ja toinen lukukappale on hebrealaiskirjeen 13. luvussa. Mutta rauhan Jumala, joka on kuolleista nostanut hänet, joka iankaikkisen liiton veren kautta on se suuri lammasten paimen, meidän Herramme Jeesuksen. Hän tehköön teidät kykeneviksi kaikkeen hyvään, voidaksenne toteuttaa hänen tahtonsa, ja vaikuttakoon teissä sen, mikä on hänelle otollista, Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänelle kunnia aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Siunaamme pyhä koulu. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sinä olet antanut lapsia kansasi keskuuteen. Kiitos jokaisesta lapsesta, joka tänäänkin on täällä läsnä. Pyydämme, että sinä siunaat alkavat pyhäkoulut, niin pienten pyhäkoulun kuin varkipyhäkoulun. Anna opettajille, Terhille ja Susannalle viisautta, mitä opettaa, ja Herra, anna vastaanottavainen maaperä. Ja hetken kuluttua me itsekin saamme kuulla evankeliumitekstin ja olemme sinun sanasi jo saaneet kuulla. Auta Herra, että meidän sydämemme maaperä olisi altis ottamaan vastaan kaiken sen, mitä sinä haluat meille antaa, jotta me saisimme kasvaa sitä hedelmää, joka on sinusta lähtöisin ja on sinun vaikuttamaasi, ja että me tulisimme siunatuiksi ja tulisimme myös siunaukseksi toisille. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Kuulemme esityslaulun Valkoinen viitta.
Päivän evankeliumiteksti luetaan evankeliumista Johanneksen mukaan luvusta 10 ja nousemme sitä kuulemaan. Jeesus sanoi, totisesti, totisesti se, joka ei mene lammastarhaan portista, vaan kipeää sinne muualta, on varas ja rosvo. Se, joka menee portista, on lampaiden paimen. Hänelle vartija avaa portin ja lampaat kuuntelevat hänen ääntään. Hän kutsuu lampaitaan nimeltä ja vie ne laitumelle. Laskettuaan ulos kaikki lampaansa, hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä, koska ne tuntevat hänen äänensä. Vierasta ne eivät lähde seuraamaan, vaan karkaavat hänen luotaan, sillä ne eivät tunne vieraan ääntä. Jeesus esitti heille tämän vertauksen, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hän puheellaan tarkoitti. Siksi Jeesus jatkoi. Totisesti, totisesti, minä olen lampaiden portti. Ne, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat kaikki olleet varkaita ja rosvoja, eivätkä lampaat ole kuunnelleet heitä. Minä olen portti. Se, joka tulee sisään minun kauttani, pelastuu. Hän voi vapaasti tulla ja mennä, ja hän löytää laitumen. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Tämä on pyhä evankeliumi. Tämän sunnuntain latinankielinen nimi, Misericordia Domini, suomeksi jotakuinkin Jumalan laupeus, ohjaa ajatuksia laupiaan paimenen suuntaan. Laupeus tarkoittaa Raamatussa empaattista armollisuutta. Se on sitä, että armollisesti annetaan anteeksi ja pidättäydytään rankaisemasta. Mutta se on myös tämän lisäksi sitä, että ollaan aktiivisesti myötätuntoisia ja empaattisia ja halutaan oikeasti auttaa toista ihmistä. Tällaista Jeesusta mekin saamme tänään yhdessä mietiskellä. Sillä nämä päivän tekstit kuvasivat meille laupiaan hyvän paimenen. Laupiaan hyvän Jumalan ja myöskin laupiaan hyvän ihmisen, sillä Jeesus oli ja on 100% Jumala ja 100% ihminen. Ja oikeastaan siis juuri tämä on niin hienoa niissä Raamatun teksteissä, jotka kertovat Jeesuksen hyveistä, tässä tapauksessa laupeudesta, koska siinä se ykkösfokus ei ole siinä, että nyt sinun pitäisi parannella itseäsi, nyt sinun pitäisi jäljitellä Kristusta, vaan se fokus, se ykköshuomio on siinä, millainen Kristus on. Ja minkä takia se, millainen Kristus on, minkä takia se on kaunista, minkä takia se on ihanaa ja mitä hän haluaisi meissä vaikuttaa. Ja voisin sanoa myös tällä tavalla, että inspiroituminen Jeesuksesta on paras, kestävin, levollisin tie myös siihen, että mekin voimme oppia osoittamaan muille sellaista laupeutta, jota Kristuskin meille osoittaa. Katsotaan sitten seuraavaksi päivän hebrealaiskirjeen tekstiä, jossa lähdetään liikkeelle tästä first things first -ajatuksesta. Siitä, että Jumala ja Jumalan teot tulevat ensin ja sen hedelmänä meissä ihmisissä syntyy hyvää. Teksti nimittäin lähti liikkeelle siis siitä, että miten Jumala on Jeesuksen uhriveren tähden nostanut kuolleista lampaiden suuren paimenen meidän Herramme Jeesuksen.
Siis ajatellaan tätä yhdessä hetki ja annetaan tämän kuvan vaikuttaa meihin. Nimittäin sä oot ehkä joskus katsonut sellaisia vaikkapa leffoja tai TV-sarjoja tai ehkä sä olet lukenut uutisista, että joku jossain on uhrannut henkensä muiden pelastamiseksi. Itse asiassa itse luin äskettäin opettajasta, joka vuosia sitten Suomessa yritti pelastaa oppilaansa kouluampujalta. Tämä opettaja heittäytyi luokan ovea vasten, vaikka sieltä voi milloin tahansa tulla luoti. Ja sieltä myös tuli ja se opettaja kuoli siihen. Hän ei pystynyt siinä tilanteessa surullista kyllä oppilaitaan pelastamaan. Mutta silti me näemme tämän opettajan sankaruuden. Me inspiroidutaan siitä sankaruudesta, me pidetään sitä arvokkaana ja ehkä me katsomme tätä opettajaa miettien, että wow, minäkin haluan olla tollanen. Tuossa, mitä tämä ihminen on tehnyt muiden ihmisten puolesta, siinä on jotakin niin syvästi hyvää, että se koskettaa minun sisintäni. Mutta ajattele, että Jumalan suuressa maailmanhistoriallisessa kertomuksessa Jeesus, hyvä paimen, ryntää sitä ovea vasten, josta saatana yrittää tulla sisään tappaakseen ja tuhotakseen meidät. Ja sitten oven läpi tulee luoti ja Jeesus kuolee, mutta hän onkin ihmisen ohella Jumala. Ja juuri sillä hetkellä, kun paha iloitsee, että jes, nyt minä pääsen tästä ovesta läpi, yhtäkkiä ovi ei aukea. Jeesus onkin noussut kuolleista. Paimen elää. Ja jokainen, joka haluaa elää ja olla hänen suojissaan, elää ikuisesti. Tällainen Jeesus on. Tällainen paimen Jeesus on. Siis paimenuushan ei ole Jeesukselle mikään niin sanotusti pelkkä duuni. Se on olemuksellisesti se, mitä hän on. Siis aivan samalla tavalla kuin sanotaan, että hyvälle vanhemmalle oman lapsen suojeleminen ei ole vain sellainen, että no tämä nyt on tämmöinen hyvä teko, minun pitää tämä tehdä. Ei vaan tämmöinen hyvä vanhempihan ajattelee, että siis tämä on se, mitä minä olen. Siis tämä on se, mitä varten minä olen olemassa. Tämä on se, mihin minä haluan antaa itseni. Ja samanlainen vieläpä paljon täydellisemmin on myös Jeesus. Ja ajattele, mitä kaikkea hyvää ja elämää suojelevaa Jumala voi myös meidän kauttamme tehdä, jos me avaamme itsemme tälle Jeesuksen luonteen laadulle. Ja mä puhun nyt todella sellaisesta persoonan luonteen laadun varustuksesta, jota Jumala haluaa meissä rakentaa. Sillä katsokaamme tätä opettajaa, mistä mä äsken kerroin, siis tätä opettajaa, joka ryntäsi sitä koululuokan ovea vasten. Nopeissa ja järkyttävissä tilanteissa paljastuu usein se, millaisia me olemme. Jokaiselle meistä tulee sellaisia tilanteita elämässä. Jotakin yllättävää tapahtuu ja me toimimme sen mukaan, mikä meistä nousee. Sen takia on niin hyvä varustautua hyvän sään aikana. Ja Jumala myös tietää tämän, sillä kirje hebrealaisille jatkaa siunauksella, että Jumala varustakoon teidät hyvillä lahjoillaan niin, että voitte täyttää hänen tahtonsa. Sen, mikä on hänelle mieleen, ja tämä on aivan mun niin kuin lempparikohta. Se, mikä on hänelle mieleen, hän itse tehköön teissä. Vau, wow. Siinäpä vastaa evankeliumi keskeinen siunaus. Ja miten sitten toimii tämmöinen persona, joka on varustettu laupeudella ja paimenuuden hengellä? Mitä hän tavoittelee ja millainen hän on?
Päivän evankeliumitekstissä seikkaili kaksi tällaista persoonaa. Yksi pääosassa ja yksi sivuosassa. Katsotaan seuraavaksi heitä. Nyt juuri tällä hetkellä saattaa olla, että mietit, että hetkinen, ketkäs ne kaksi persoonaa siellä evankeliumiteksteissä siis oikein pyöri? Siellä oli kyllä Jeesus, kyllä, mutta kuka se toinen oikein oli, koska rosvoa ei varmaan tällä kertaa kuitenkaan haeta. Katsotaan tekstiä. Se, joka ei mene lammastarhaan portista, vaan kiipeää sinne muualta, on varas ja rosvo. Se, joka menee portista, on lampaiden paimen. Hänelle vartija avaa portin. Siinä se oli. Vartija. Tulee ihan mieleen se siellä vanhan testamentin siellä alussa tämä Kainin vastaus Jumalalle sen jälkeen, kun Kain oli mennyt tekemään veljesmurhan, että olenko minä veljeni vartija? No, itse asiassa kyllä olet. Kiitos, että kiva, että kysyit kuitenkin, että asia on näin, että jokainen meistä on kutsuttu vartioimaan, ettei lähimmäiselle tehdä pahaa. Ja Jeesuksenkin lammastarhallakin tosiaan on vartijoita, vieläpä aivan erityisiä tehtävään asetettuja sellaisia, ja heitä kutsutaan myöskin paimeniksi, joskin pienellä p:llä. Näiden pikkupaimenten tehtävä on valvoa, että lammastarhaan on Jeesuksella avoimet ovet, mutta rosvot ja varkaat pysyvät ulkopuolella. Ja tätä paimenta, joita myös papeiksi kutsutaan, tehtävää Jeesus arvostaa, vaikka vartija onkin sivuosassa suhteessa ylipaimeneen. Jeesus ei ole sellainen, niin kuin jossakin leffoissa on vaikka näin, että joku upseeri yrittää sisään sinne sotilasvaruskuntaan ja sitten se on mennyt hukkaamaan paperinsa. Sitten se rupeaa raivoamaan siinä ovella, että etkö sinä tiedä, kuka minä olen? Jos et nyt päästä sisään, tulee isoja ongelmia. Soitan sun esimiehelle, saat tupen rapinat. Jeesus ei ole tällainen. Hän hyväksyy täysin sen, että jos hänen nimessään koitetaan tulla sisään, niin ihan rauhassa katsotaan ja koetellaan, että onko tämä opetus tai toimintatapa nyt paimenen tahdon mukaista vai ei. Ja näin seurakunnan paimenet on kutsuttu arvioimaan, millaista opetusta, millaisia toimintamalleja seurakunnan portista on sisään pyrkimässä ja pitämään silmät auki sen varalta, että joku oman elämänsä ninja koittaa koikkelehtiä vieraiden oppien kanssa aidan yli paimenen selän takana. No, tämä kaikki nyt tietysti olisi tekstissä hiukan sivuasia, mutta etenkin tänä päivänä, jos me aiomme huolehtia siitä, että seurakunnassa todella toimii ja vaikuttaa Jeesus, eivätkä aikamme moninaiset höpsöttelyt, niin porteilla ja hyvillä vartijoilla on tärkeä paikkansa. Jatketaan tekstin äärellä. Jeesukselle tekstin päähenkilölle vartija avaa portin ja lampaat kuuntelevat hänen ääntään. Hän kutsuu lampaitaan nimeltä ja vie ne laitumelle. Laskettuaan ulos kaikki lampaansa, hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä, koska ne tuntevat hänen äänensä. Vierasta ne eivät lähde seuraamaan, vaan karkaavat hänen luotaan, sillä ne eivät tunne vieraan ääntä. Minä toivon sillä tavalla, että meidänkin rakas seurakuntamme saisi aina olla sellainen, jossa lampaat oppivat tunnistamaan Jeesuksen äänen. Että voisi jotenkin niin kuin olla sellainen paikka, jossa opitaan, että tällainen Jeesus on. Tätähän puhuu, ja tällaisella tavalla, ja aika olennaisesti, tällaisella tavalla ja asenteella Jeesus puhuu.
että tämä seurakunta saisi aina olla paikka, jossa päästetään Jeesus sisään evankeliumin saarnassa ja ehtoollisen sakramentissa ja osoitetaan siten, että katsokaa, tässä on Jeesus. Koska näin lammas oppii tuntemaan ylipaimenensa. Hän oppii, että Jeesus on kutsunut hänet kasteessa omakseen nimeltä. Ja että Jeesus tuntee hänet henkilökohtaisesti ja läpikohtaisesti ja haluaa henkilökohtaisen suhteen hänen kanssaan. Hän oppii, että Jeesus kulkee hänen edellään kaikissa elämän haasteissa. Ja että Jeesuksen äänen voi todella kuulla, koska hänen sanojaan on kirjaimellisesti evankeliumeihin talletettu. Ja koska Raamattu on hänen sanaansa. Ja huomatkaamme, että tämä Jeesus on syvästi persoonallinen ja todellinen, vaikka hänet nyt piirretäänkin eteemme sanoilla. Ei siis ole kyse vain siitä, että nyt me olemme oikea oppisia, mitä tulee oppeihin Jeesuksesta. Jos sellainen lähestymistapa Jeesukseen on kaikki, mitä ihmisellä on, se johtaa helposti kylmyyteen ja rakkaudettomuuteen, jossa Jeesus typistetään opillisiin formulaatioihin ja niistä oikeassa olemiseen. Jeesus on todellinen elävä persoona, joka kutsuu meitä suhteeseen kanssaan. Suhteeseen, jossa hän tulee tunnetuksi ja siinä sivussa muutkin häntä rakastavat lampaat voivat oikeasti lähestyä toisiaan ja tuntea toinen toisensa. Tämä on myös se, mihin oikea oppi tähtää. Sillä lampaat todella kiinnostavat Jeesusta henkilökohtaisesti. Toivottavasti ne kiinnostavat myös meitä. Tämäkin toistuu itse asiassa läpi evankeliumia. Siinä missä monet fariseukset ja kirjanoppineet, niin he olivat erittäin kiinnostuneita itsestään, omasta oikeassa olemisestaan. Jeesus taas yritti koko ajan viedä huomion ihmisiin, lampaisiin, heidän hyvinvointiinsa, siitä, että siihen, että ovatko he turvassa, onko heillä elämän edellytykset. Sillä ihmiset ovat tärkeämpiä kuin asiat, niin tärkeitä kuin asiat ovatkin. Tämä on hyvän paimenen fokus tässäkin evankeliumitekstissä. Hänelle lampaat ovat subjekteja, ei vain objekteja. He ovat itse tarkoituksia ja itsessään arvokkaita, eivät vain välineitä, edes hänen tahtonsa täyttämiseen. Ja juuri tämä asenne ihmisiin osaltaan myös paljastaa, missä hengessä kukin on lammas tarhassa temmeltämässä. Koska eihän sitä aina voi niin kuin päälle päin tietää, että onko tultu portista, onko tultu aidan yli, ollaanko hyvän paimenen asialla. Mutta sillä on tapana tulla ilmi, kun katsotaan, mitä se tyyppi siellä laitumella tekee. Jos hän on tullut portista ja haluaa seurata paimenta, se kyllä näkyy siinä, miten hän toimii ja mistä hän on kiinnostunut. Kuten Jeesus evankeliumissa sanoi, hedelmistään te tunnette heidät. Sillä sen, joka on hyvän paimenen hengessä liikkeellä, tunnistaa Raamatun mukaan siitä, että hän rakastaa muita. Ja syntien anteeksiantamuksesta käsin haluaa avautua sille, että hyvä paimen saa muuttaa myös häntä rakastavammaksi. Lopuksi panemme vielä alleviivaten merkille sen, että sen mitä me edellä kuulimme Jeesuksen äänen tunnistamisen tavasta.
Rakkaus kasvaa nöyryyden maaperässä. Ja nöyryyttä taas on se, että emme julista omaa ääntämme Jeesuksen ääneksi. Nykyaikana on nimittäin liikkeellä paljon uushenkisyyttä muistuttavaa liikehdintää, jossa juuri tämä päivän evankeliumikohta tulkitaan niin, että Jeesuksen tuottama puhe löytyykin varmuudella erotettavana ihmisestä itsestään, hänen omasta sydämestä. Se voi johtaa paitsi ylpeyteen myös sielun hätään. Koska varsinkin nuorten kanssa työskennellessä huomaa, miten monet ahdistuvat siitä, että pitäisikö heidän nyt kehittää jokin metodi, jolla he voivat tunnistaa Jumalan tuottaman puheen omien ajatustensa ja tunteidensa ja kokemustensa viidakosta. Tässä ei ole mitään uutta. Sillä aivan samanlaista sisäisen ilmoituksen ja sisäisen tiedon korostusta esiintyi myös alkuja varhaiskirkon aikana. Tuolloin kirkko suhtautui tähän ilmiöön siten, että kyllä, armolahjat toimivat. Pyhä Henki todella voi puhua ja inspiroida ihmiselle kaikenlaista hyvää. Mutta tällainen sisäinen kokemus on aina epävarmaa ja tulkinnan varaista. Se ei ole se väylä, jolla Jumala antaa erityistä ilmoitusta, jonka varaan voi laskea elämänsä ja valintansa. Näin Jumalan äänen kuuleminen ja tunnistaminen ei ole sitä, että on jokin metodi, jolla voi filtteröidä sen erilleen omasta sydämestään, vaan ensisijaisesti sitä, että Jeesus on ihan suusanallisesti puhunut 2000 vuotta sitten ihmisille. Ja hänen sanansa on voinut erottaa ja tunnistaa aivan niillä neurobiologisilla mekanismeilla, joilla Jumala on tarkoittanut meidät jokaisen erottamaan ja tunnistamaan jonkun puheen. Tämän varaan alkukirkko rakentui. Iso määrä ihmisiä kuuli Jeesusta, talletti hänen sanojaan. Ja siksi mekin voimme tänään iloita siitä, että saamme kuulla Jeesuksen äänen. Ja voimme tuntea ja erottaa sen, koska hänen äänensä on Raamatun sanassa meitä varten. Sen mittakepin varassa voimme myös arvioida sisäiset kokemukset Jumalan puheesta ja profeetallisesta sanasta. Sekä myös lammaslaumassa pyörivien ihmisten asenteet toisia ihmisiä kohtaan. Näin me olemme päivän teksteissä kohdanneet Jeesuksen, joka on tullut evankeliumitekstiä lainaten antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Me olemme kohdanneet Jeesuksen, jonka laumassa voi vapaasti tulla ja mennä, tehdä omia elämänvalintoja ja elää elämää juuri omalla paikallaan ja työurallaan. Me olemme kohdanneet Jeesuksen, joka pelastaa jokaisen laumansa jäsenen ristintyön tähden iankaikkiseen elämään. Siellä ei enää ole varkaita ja rosvoja, jotka harrastavat parkouria lammastarhan aidoilla. Ja tätä iankaikkista elämää odotellessa me saamme avautua Jeesukselle pyytäen häntä ohjaamaan ja opastamaan meitä kohti kukoistusta, joka suuntautuu meistä ulospäin, kohti muiden ihmispersoonien rakastamista ja heidän hyvänsä tavoittelua. Että Jumala varustaisi meidät hyvillä lahjoillaan, jotta voimme täyttää hänen tahtonsa, jotta voisimme kohdella kanssa lampaitamme, samoin kuin hyvä paimen heitä kohtelee. Ettei kävisi niin, että meistä itsestämme tulisi susia lammasten vaatteissa, jotka ryöstävät lampailta heidän hyvinvointiaan ja turvallisuuttaan. Kaikkea tätä hyvää, niin syntien anteeksiantoa, iänkaikkisen elämän varmuutta,
kuin myös moraalista uudistusta. Jeesus tarjoaa sinullekin tänään, kun otat hänet todellisesti ja konkreettisesti vastaan ehtoollisessa. Jumalan asettama pikkupaimen, lammastarhan vartija, oma pastorimme, lausuu pian asetussanat, joissa kirjaimellisesti kuulet ja tunnistat, että tässä on Jeesuksen itsensä sanomia sanoja. Ja kun sinä näet tänään leivän ja viinin sinua lähestymän, tiedä, että niissä sinua kutsuu Jeesus itse. Hän sanoo sinulle, minä se olen, tule minun luokseni, ota minut vastaan. Äläkä mieti, että voi kun minä olen vääränlainen, voi kun minä olen tässä ja tässä elämäntilanteessa. Sinä saat aina tulla seurakuntaan. Sinä saat aina tulla Jeesuksen luo mistä tahansa lähtökohdista. Ja jos sinä mietit, että koskeeko tämä sinuakin, vastaus on kyllä. Kyllä se koskee sinuakin. Jeesus sanoo sinulle, jos sinä tarvitset minua, minä olen tässä. Minä olen hyvä paimen. Minä olen antanut oman ruumiini ja vereni juuri sinun pelastukseksesi ja parantumiseksesi. Terveisin Jeesus. Aamen. Nousemme tunnustamaan pyhän kolmiyhteisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, kiitämme sinua sanastasi, jossa saamme kuulla sinun äänesi. Lahjoita seurakunnallesi uskoa ja toivoa ja anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Herra, me tuomme sinun eteesi Suomen evankelis-luterilaisen kirkon piispat. Herra, sinä näet heidän toimintansa ja näet meidän tilanteemme. Pyydämme sinulta armoa. Me emme itse kykene auttamaan itseämme. Auta sinä meitä ja pelasta kansasi. Auta meitä kaikkia olemaan uskossamme raittiita ja innokkaita ja elämään sanasi mukaan. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyöt. Rukoilemme seurakuntamme nimikkolähettien puolesta. Rukoilemme, että sinä siunaisit heidän työnsä ja antaisit sen kantaa paljon hedelmää. Erityisesti rukoilemme niiden puolesta, jotka tekevät työtä Israelissa, sinun valtakuntasi työtä. Varjele heitä ja auta Herra, että tämä vakava aika saisi vaikuttaa siihen, että sinun sanomasi menisi voimalla eteenpäin. Rohkaise ja vahvista niitä, joita vainotaan Kristuksen nimen tähden. Kokoa kansasi kaikkialta valtakuntaasi ja auta meitä toivossa odottamaan poikasi paluuta. Kiitämme sinua isänmaasta,
Siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa ja oikeuslaitosta. Anna päättäjille vastuuntuntoa niin, että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Ohjaa heitä toimimaan erityisesti niiden parhaaksi, jotka ovat heikoimmassa asemassa. Siunaa niitä, jotka rakentavat tätä maata, perustamalla ja hoitamalla yrityksiä ja järjestävät monille työt. Auta meitä jakamaan lahjojasi niin, että kaikilla olisi kohtuullinen toimeentulo ja ihmisarvoinen elämä. Poista meistä keskinäinen kateus ja opeta meitä suhtautumaan toisiimme kunnioittavasti. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta, ettemme ahneudessamme tuhoa ja saastuta sitä. Taivuta meidät katumukseen ja kääntymykseen, kun etäännymme sinusta ja alamme suosia syntiä elämässämme. Siunaa kotejamme, anna niihin anteeksi antavaa mieltä ja sinun eheyttävää läsnäoloasi. Auta vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan. Ohjaa lasten ja nuorten kasvua. Auta meitä kaikkia pysymään seurakuntayhteydessä ja seuraamaan uskollisesti Herraamme. Taivaallinen Isämme, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Tue ja lohduta niitä lähimmäisiämme, joiden puolesta on pyydetty esirukousta. Rakas Herra, sinä näet tämän ystävän, joka ei saa unta. Herra, me rukoilemme, että sinä antaisit hänelle hyvät unet, auttaisit häntä. Ja Herra, me pyydämme sitä, että hän saisi kokea rauhan, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi tämänkin keskellä. Kiitos Herra, että kuulet meidän rukouksemme. Herra, sinä näet ihmisiä, joka pyytää, että sinä herättäisit hengellisesti kuolleita sinun valoos. Pyydämme Herra, että auta sekä tätä rukouspyynnön jättäjää, että kaikkia niitä, jotka eivät sinua vielä tunne. Me tuomme sinun eteesi Israelin kansan tämän tilanteen, missä elämme. Pyydämme Herra, että sinä johdatat kaiken hyvän tahtosi mukaan. Varjele omaisuus kansaasi, varjele kaikkia sinun lapsiasi. Ja Herra, me rukoilemme, että myös niiden keskellä, jotka Herra vainoavat sinun kansaasi, saisi tulla todellista parannuksen tekoa ja herätystä. Rukoilemme sinun apuasi 15-vuotiaalle nuorelle miehelle, joka on ankarassa paineessa sen takia, että hän seuraa sinua ja häntä ahdistetaan. Kuule myös hiljaiset rukouksemme. Taivaallinen Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin ja kuoleman. Kun kuolemamme hetki koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Amen. Laulamme laulun 125, Tule kaikeksi mulle, Herra Jeesus, ja sen aikana kerätään kolehti Helsingin kansanlähetyksen työlle. Stop.
Hienoa, että osallistuit Jumalan palvelukseemme striimin välityksellä. Olet myös tervetullut tänne paikan päälle Alppikotiin, Karjalankatu 2A1, Helsinki. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.